Okay, how about the bikes? There are Suzuki bikes. Is there some specification for the helping the driving in the death ball? Not really. Like what we have here is like a 125cc bike, just a standard motorcycle. What we do is just change the tires, like put the road tires instead of dirt tires. Basically that. Okay, so it's a stock bike. Yeah. It's just So it's a name of the game. You are just so crazy, Brazilian drivers. That's the thing. Is it? I have seen it a couple of times. I don't know how you can do it, but hey, good luck for the show. All right, I got a surprise for you during the show, my friend. Okei, I'm already scared. Okei, hyvät naiset, hän puhui siellä, Oskar puhui, vähän puhuttiin tekniikasta ja siitä, että miten homma toimii, sanovat siinä, että todella paljon harjoittelevat ja siinä vaiheessa ei enää päätä rupea pyörimään, kun on tehnyt tuota ammatikseen jo toista vuosikymmentä ja kaverit sanovat myös, että pyörät ovat täysin stokkipyöriä, eli ei mitään ihmeellistä, renkaat oltiin vaihdettu ja muuten vaan, ei muuta kuin puita uuniin ja palloon. Surmapallohan ei ole missään nimessä hassu nimi sillä, koska vuosien saatossa tuo pallo on vienyt joitain unholaan, koska tuo pallon vauhti noilla pyörillä tuolla sisällä on 80 kilometriä tunnissa ja niin kuin Oskar sanoi, pieni virhe, niin olet historiaa tuolla pallossa. Nyt sellainen kysymys, hyvä yleisö, taputtakaa kaikki ne, ketkä ei ole ikinä nähnyt surmanpallon ajajia. Antakaa vähän taputusta. Okei. Eli nyt tullaan näkemään jotain aivan ennennäkemätöntä monelle ihmiselle siellä. Nämä kaverit pyörivät ympäri ämpäri maailmaa, ovat teitä varten täällä. Ja he haluavat tehdä teille myös hyvän shown. Ne elävät teidän fiiliksistä, he kuulevat teidän energian ja hyvät naiset, heidät toivotetaan Suomen kansaan. Nämä Brasilia Diorex, tervetuloa. Aloitetaan Raikkoa Tapoli, Diorios! Welcome to Finland! Hyvät naiset ja herrat, on aika mennä uumaamaan jälleen kuolemaan. Show must go on, Evertonkin sanoi tuossa. Ensimmäisenä palloon laitetaan 32-vuotias tämän ryhmän kapteeni, joka kokoo tämän surmanajan. Hän on 2 lapsen isä Everton, joka lämmittää pyöränsä ja menee sisälle. Evertonin parivaljakoksi laitetaan tuonne sisään 31-vuotias Claudio, joka on Evertonin hyvä ystävä ja ollut pitkään tässä touhussa mukana. Everton on tuo kapellimestari, joka räsitään tämän porukan koossa C-rinnassaan. Katsoo Claudiota, että Claudion pyörä on oikeassa kohtaa. Kaikki on valmiina siellä niin ottamaan tämä paikka haltuun. Ja hyvä yleisö, tämä on jälleen se hetki, että uhmataan kohtaloa ja katsotaan mitä siinä käy. Everton valmiina, katsoo Claudiota ja sitten mennään sinne niin ja otetaan tunnelmaa. Näin, siinä pannaan backflippejä saman tien ja on nämä hurjia kavereita. 80 kilometriä tunnissa pyörällä vauhtia ja siellä nämä kaverit pyörivät. Selviääkö tästä? Sieltä tullaan. Everton katsoo ja kyllä! Raikuvia aplodeja! Jaha, Oskar, what do you say? I think the boys calling you outside. I wanna go inside. Just go there quick. Aha. Okei, no tästä nyt ei ollut mitään puhetta. Mä joudun jälleen tuohon palloon. Mä sanoin jo, että mä en nyt välttämättä tähän palloon halua, koska mä itse haluan olla oman elämäni herra. Ja no pannaan mies palloon. Kaverit sanoivat siinä aikaisemmin, että otetaan tänne joku yleisöstä. Yritin sanoa, että otetaan palloon yleisöstä. Joku tänne palloon, mutta sanoin, että kaverit sanoivat, että se on kuulemma liian vaarallista, että voi sattua jotain, niin laitetaan Aleksi palloon tästä. Okei, tää on mun paikka. Ei herra jestas, ei jätkät, hei, ootte nyt aivan varma tästä. Ei tässä ole mitään järkeä tässä hommassa. Noniin, keskity sinä Evertoni siihen omaan hommaan. Noniin, mä oon valmis, joo. Tässä lähtee sitten. Ja sieltä Evertoni nyökkää ja
Ja siitä lähtee homma toimimaan ja kaverit pyörivät ympyrää ja jaha, nyt otetaan vähän lähemmäs kännykkää tuohon noin, koska näyttää siltä, että on aika lähellä tämä homma. Näin! Oha, kaverit pyörii siinä, ai kosketteleekin siinä, joo. Pidä se Suzuki nyt, herra jesta siinä, joo. Älä. Ai. Morjesta, ollaan elossa. Ja näin! Raikuvat aplodit näille se hulluille. Kiitoksia. Oli kiva olla mukana taas. Joo, pitää housut vaihtaa. No, mitä sitä nyt ei tekis showbisneksen eteen siihen, niin mä oon sanonut, että no jo sairas paikka tuolla. Kaverit sanoi, että jos jotain tapahtuu, niin heille ei ehkä välttämättä satu mitään, koska heillä on suojat, että mua sattuu. No, siinä tuli todistettu taas, että yksi kortti on käytetty. Oskar katsoo siinä toiseen. Kaveri sanoi, että Aleksi pois, nyt ei enää mahdu, nyt laitetaan 3 pyörää sinne ja ei muuta kuin menoksi. Everton on jälleen siinä kapellimestarina tällä hetkellä. Katsoo hommaa ja ei muuta kuin seuraa toisiaan siinä ja taas mennään. Oi, otetaan kädestä kiinni ja mennään ympäri. Jokainen kohta on harkittu, katsokaa! Oi, nyt mennään ristiin siinä! Muutama sentin päässä tois, oi, nyt näyttää pahalta! Ja Everton se alas turvallisesti! Oskar mieleen, ja vieläkö saadaan Claudio? Kyllä raikuvat aplodit! Hienosti kuuluu huuto ja vihellys tänne palloon ja niin kuin sanoin, he elävät teidän taputuksista. Toivottavasti elävät vielä pitkään, koska pannaan vielä 1 pyörä lisää. Miksi ei laitettaisi Diorioisa? Brasilialainen surmanpalloaja ja vain kourallinen maailmassa on näitä kavereita, jotka tähän pystyy. Ja tässä on hyvät naiset ja herrat, sanotaan puolet niistä jo. Koska tilanne on se, että moni ei pysty ajamaan 4 pyörällä tuossa pallossa. 1 pyörällä pystyy, 2 pyörällä pystyy, 4 pyörää melkein incredible ja täällä on vielä 1 pyörä jäljellä. Nyt laitettiin sinne kavereille vähän niin sanotusti kokemusta ja tämän kokemuksen China, 38-vuotias, 3 lapsen isä, surffausta harrastava vanhukainen tässä, seniori tässä porukassa saa kunnian ottaa tämän 4. pyörän. Siitä lähtee! No niin, siitä laitetaan 4 palloa pyöri. Oi, siellä kyllä Oskar katsoo koko ajan, missä kaverit pyörii. Näin, siitä tulee Everton alas, Claudio alas turvallisesti. Pystytäänkö tekemään? Everton siirtää pyörän siihen viereen, laittaa pään alas, ettei vain osu. Sieltä tulee vielä China ja sitten vielä viimeisellä backflipillä Oskar ja roikuvia aplodeja. Siinä huijattiin jälleen kohtaloa. Nämä surmanajat näyttivät, että leikkivät tulella niin sanotusti. Ja miksei leikkisi? Meillä on vielä 1 täällä, joka tunkee tuohon muutaman metrin palloon. Hän on tämän ryhmän junior, 28-vuotias jalkapalloa harrastava kaveri, joka kuulemma rentoutuu surman pallossa. Junior saa kunnian ja yksi taitavimmista ajajista ottaa tämän pyörän haltuun. Hän tietää, että jokainen millimetri on tärkeä. Katsokaa kuinka he asettavat pyöränsä tuonne. Siinä menee pieni hetki, että he saavat pyörät oikeisiin asentoihin, koska jokainen senttimetri on tärkeä. Siellä on 5 pyörää. Tällä hetkellä tuolla pallossa on 1000 kiloa painoa. Ja pallo on vain muutaman metrin kokoinen. Ja siellä pitäisi 5 pyörää ajaa ympäri ämpäri. Täällä manageri näyttää peukku pystyy, kaikki on valmista. Everton kapteeni katsoo, siirtelee siellä pyöriä ja sanoo Claudiolle, että pyörä on vähän liian lähellä vielä, että siirretään vähän sivuun, ettei vaan osu ja satu.
No niin, hyvä yleisö. Kaikki on valmis. Annetaan vähän aplodeja näille. Everton tekee ristimerkit siinä vielä kerran, vain näköjään ihan show. En mä usko, toi ei ollut enää show-fiilis, vaan toi oli pelkkää totista totta. Nyt lähtee! Tälleen se on tehtävä! Jälleen se on tehtävä yleisön takia! Show edellä! Diorios kiertää ympäri maailmaa teitä varten! Ja nyt tehdään jälleen historiaa! Ja näin pyörii 5 pyörää siellä LED-valot päälle! Valo paistaa! Ja mitä tekee manageri avaa vielä tuo kuolevan pallon? Miksei avaisi? Sen verran helppoa tuo homma on, niin otetaan pallo metrin verran auki. Tästä jos ehjänä selvitään, niin voi taputtaa itseään olalle. Pallo menee kiinni. Oscar, Everton ja Claudio ovat olleet tuolla ylhäällä ja puoli minuuttia. Pää on aivan pyörällä. Suzuki toimii. Nyt katsotaan. Ja pakko hoitaa tämä homma loppuun. Junior alas. China alas. Vetävät itsensä pieneksi tuonne. Kaverit ovat olleet tuolla ylhäällä todella kauan. Kestävätkö? Pyörät kestävätkö miehet? Sieltä tulee Oscar backflipillä siihen. Menee pieneksi. Nyt katsotaan vielä. Claudio viereen ja kapteeni. Boom! Everton! Aplodeja! On tämä sekopäistä touhua. All the way from Brazil. Diorios. Deadpool Drivers. Jälleen huijattiin kohtaloa. Ja tätä hyvä messukansa. Tätähän se yleisö haluaa. Annetaan raikua aplodit vielä näille. Aikamme gladiaattoreille. No niin, voidaan ottaa tähän vielä niin sanotusti tunnelmat tähän näin. Oscar, one more time, we cheat the debt. Oh yeah, one more. And there's still one more to go. Yeah, how many? One more to go. I think one more, right? Hei. Haluatteko nähdä lisää? Mitä? Joo, okei. Jos haluatte vielä nähdä nämä kaverit, niin ne on täällä tänään vielä toivottavasti viimeistä kertaa ja varmaan sen jälkeen toivottavasti nähdään vielä lisää. Taitaa olla, katsotaan aikataulu, kello 14.30 surmanajo show. Kannattaa tulla silloin uudestaan katsomaan, mutta hei Finland, annetaan vielä kerran raikuvat aplodit näille brasilaisille. Welcome to Finland! Ja nyt jos haluat nähdä, että miltä tuolla surmanpallon sisällä näyttää, kun äsken sinne jouduin, niin kuvasin sitä tossa ihan suoraan, niin pannaan vaikka tuon Alex Way Racingin Facebook-sivuille kohta noin, niin voitte käydä katsoa miltä näyttää surmanpallon sisältä niin kuin ihan tälleen selostettuna. Että Alex Way Racing löytyy Facebookista, menkää kohta katsoa sinne, mä lyön se sinne eetteriin, niin voidaan katsoa vähän miltä se sieltä sisältä näyttää. Voin sanoa, että niin kuin sanoin, että yritin kavereille sanoa, mä oon joutunut tuon surmanpalloon nyt 2 kertaa. Mä sanoin, että eka kerta oli tosi kiva. Ja nyt kun toi 3. kerta, niin mä sanoin, että mä oon varmaan mun onnen käyttänyt. Niin kuin ne sanoo, jos siinä tapahtuu jotain, ketjut katkee tai jotain mokataan tai muuta, niin se mitä sattuu eniten, se on minä. Sen takia kuulemma ei saa laittaa ketään. Mä sanon mulle, että ei sä oot töissä täällä, että me sisään vaan, on hiljaa. Ja Auha heittäytyy, mutta joo, Alex Way Racingin Facebook-sivulle pannaan se kohta sinne, niin voidaan katsoa miltä siellä näyttää. Mutta surmanajat 14.30 uudestaan Areenalla.